Tervetuloa seuraamaan Asuntosijoittajan tietoiskusarjaa. Asuntosijoittajan tietoiskusarjassa paneudutaan asuntosijoittajille tärkeisiin asioihin ja prosesseihin valmentajan avulla. Ensimmäisessä kolmessa osassa meillä toimii valmentajana pitkän linjan kokenut asunto- sekä kiinteistösijoittaja Mikko Sjögren. Moi, mä oon Sjögrenin Mikko, asuntosijoittaja ja valmennusyhtiö Varapuun perustaja. Asuntosijoittajan tietoiskuissa on kysymys lyhyistä ja ytimekkäistä pläjäyksistä, joissa perehdytään asuntosijoittajalle tärkeisiin asioihin. Näitä on helppo katsoa oikeastaan missä tahansa. Lähde meidän mukaan perehtymään asuntosijoittamiseen. Ensimmäisessä jaksossa paneudutaan sijoitusasunnon hyvään sijaintiin ja siihen vaikuttaviin asioihin. Mikä on hyvä sijoitusasunnon sijainti? Se selviää kohta. Tässä videossa puhutaan sijainnin merkityksestä asuntosijoittamisessa. Tämä vanha lause sijainti ymmärretään minun mielestä monesti väärin siinä mielessä, että niin kuin tuolla liikkuu asuntosijoittajien keskuudessa tällainen legenda, että osta sellainen, missä voisit itse asua. Mä oon sitä mieltä, että siinä tilanteessa oleva ihminen, joka voi ostaa sijoitusasunnon, niin sillä on liian kallis maku. Se hakeutuu erityyppiselle alueelle, erityyppiseen asuntoon, kuin mitä ne vuokralaiset haluaa vuokrata. Jos se asuntosijoittamisen tarkoitus on siinä, että sä aiot vuokrata sen asunnon pihalle, siis sillä logiikalla, että laitat vähän omaa rahaa, otat pankista vähän lainarahaa tai taloyhtiöstä tulee lainarahaa kylkeen, ja se vuokralainen ajan kanssa 15-20 vuodessa maksaa sen lainan pois, niin sillä sijainnilla täytyy olla sellainen merkitys, että se asunto kannattaa ostaa sieltä, mistä ne ihmiset haluaa sitä vuokrata. Eli sieltä, mistä vuokralaiset haluaa sitä vuokrata ja ostaa sen tyyppinen asunto, mitä ne vuokralaiset haluaa vuokrata. Se mahdollistaa sen, että silloin meille löytyy aina sitä hyvää vuokralaisainesta sinne sitä vuokraa maksamaan. Se asunto pysyy todennäköisesti paremmassa kunnossa ja niin edelleen. Eli tällä sijainnilla on niin kuin merkitys siinä mielessä, että jos sä haluat vuokrata sen asunnon tai jos sä haluat joskus myydä sen asunnon, niin sen asunnon pitää olla sellainen, mikä liikkuu sekä vuokramarkkinassa että mahdollisesti sitten myöhemmin myöskin asuntomarkkinassa. Eli konkreettiset vinkit siihen sijaintiin. Ensinnäkin silloin, kun mä teen ostopäätöksiä, niin mä katson ensin, että se on kehittyvää aluetta. Sillä tavalla, että se on siis muuttovoittoaluetta. Eli ei kannata olla sen pienen kylän viimeinen hölmö, joka sen asunnon sieltä ostaa, vaan mieluummin kasvukeskuksista ja katsoo myöskin kasvukeskuksesta semmoinen alue, mikä on sijainniltaan hyvä. Siinä on mahdollisesti korkeakoulua, yliopistoa tai jotain isoa työllistävää työnantajaa lähellä, minkä takia ne ihmiset haluaa niitä asuntoja vuokrata. Totta kai kaikki hyvät kulkuyhteydet, on se sitten radanvarsi tai ratikkalinja tai hyvät bussiyhteydet, niin ne on hyviä etuja siihen. Ja tietysti se, että on ne kaikki palvelut siinä lähellä. Monesti esimerkiksi pääkaupunkiseudulla sitä omaa autoa ei ole, niin siitä syystä ne palveluiden merkitys ja liikenneyhteydet on erittäin tärkeässä asemassa. Mä oon Sjögren Mikko, tässä oli mun vinkit sijaintiin liittyen ja seuraavassa jaksossa käsitellään vuokraamista ja hyvän vuokralaisen tunnistamista. Nähdään seuraavassa jaksossa.